olla täällä. Mun nimi on Timo Virtala, mä olen Loviisan rauhanfoorumin pääsihteeri. Ja tämän päivän illan aihe on Art Pekurinen. Art Pekurinen oli Suomen tärkein aseistakieltäytyjä. Ei Suomen ensimmäinen aseistakieltäytyjä, kuten kuulee joskus sanottavan, mutta ehdottomasti Suomen tärkein aseistakieltäytyjä. Hänen viiden kieltäytymisensä ansiosta Suomessa, tai hänen kolmen kieltäytymisen ansiosta Suomessa on nykyinen siviilipalveluslaki. Yhteensä hän kieltäytyi 5 kertaa, 4 kertaa vankilassa ja me teotettiin toisen maailmansodan aikana. Mutta ennen kuin mennään tämän Pekurisen traagisen tarinan yksityiskohtiin ja Kai Sarjomaalle, kun hän halusi, että seuraavat puhujat olisivat optimistisempia, niin kerrossakoon, että tämä on optimistinen tarina. Nimittäin mä näen sen näin, että Art Pekurinen käytti tässä yhteiskunnallisessa vaikuttamisessaan voimaa, josta meillä on paljon opittavaa taktiikkaa tai tekniikkaa, miksi tätä haluaa kutsua. Tällä on monta nimeä, väkivallattomuus, satyökyraha, ahimsa, passiivinen vastarinta tai väkivallaton vastarinta. Mä itse käytän mieluiten tästä termiä väkivallattomuus. Ja jos mä väkivallattomuuden haluan tiivistää hyvin lyhyen, niin mun nyt täytyy, me ollaan vähän aikataulussa jäljestä, niin mä kerron sen tarinan avulla. Mun suosikki tarina tai kertomus, tosi tarina väkivallattomuudesta, se tapahtui Amerikassa hiljattain, joitakin vuosia sitten. Eräs vanha nainen ajoi autolla ja hänen pysäytettiin ja uhattiin aseella ja vaadittiin rahoja. Tämä vanha nainen vastasi tälle nuorelle miehelle, joka hänelle pystyvän, katsoi silmiin ja sanoi, että Jeesus on tässä autossa näin kaksi. Ja sitten hän lisäsi, jos sä ammut, niin mä pääsen taivaaseen. Mutta sä joudut herran. Ja tämä ryöstäjä hämmästyi tästä vastauksesta, niin kuin voitte kuvitella, ja pudotti aseensa ja oli lähdössä pois, mutta tämä vanha nainen pyysi tätä miestä jäämään ja ne jutteli ja ne tutustui. Ja sen lyhyen tutustumisen jälkeen tämä nainen otti lompakkoonsa ja antoi kaikki rahansa, 20 dollaria, tälle ryöstäjälle. Ja väkivallattomuutta ei paremmin voi kuvata, se on voima, joka tulee siitä, että antaa, on avoin, on rohkea, rehellinen, vilpitön ja antaa tavallaan sen pallon sille toiselle osapuolelle. Tässä mä oon ja mä oon valmis uhrautumaan tämän asian puolesta, tämän totuuden, rehellisyyden puolesta, oikean asian puolesta. Ja sitten se on sille toiselle ihmiselle, sille, joka on potentiaalinen pahantekijä, niin se on hänen valintansa, tekeekö hän pahaa vai ei. Olennaista ei, jos ei, mä en ole täällä väittämässä, että tämä tekniikka, tämä taktiikka toimii aina, että nakkikioskilla, jos joku tulee haastamaan tätä riitaa, niin jos te käytätte väkivallattomuutta, niin te pääsitte aina oikeaan. Sitten näin ei ole, ihmiset on arvaamattomia ja on sellaisia ihmisiä, jotka tekee väkivaltaa, vaikka toisaalta olisi kuinka hyvin. Ja mulla on monta tarinaa, jossa ihminen on ollut kysymys ja kuollut tämän takia, että hän on käyttänyt väkivallattomuutta hyvin puhtaassa muodossa. Kuitenkaan mä en kutsu sitä epäonnistumiseksi, koska sillä on aina todistajia ja se tekee aina vaikutuksia. Yksi parhaista tämmöisistä tarinoista on pappi Kolben tarina toisesta maailmansodasta. Hän oli Auschwitzin keskitysleirillä vankina ja uhrasi itsensä vankin ystävän puolesta. Ja oli vanki karannut heidän vankiyksiköstään ja Auschwitzissa oli tapana sitten rangaista näitä kyseisiä vankiyksikön muita vankeja ottamalla 10 sattumanvaraista vankia ja sulkemalla heidät maakoille. Ja jättämällä sinne kuolemaan nälkään ja janoa ja kylpyä. Ja tällä tavalla tapahtui, muistaakseni vuonna 1943 Auschwitzista ja valittiin 10 ihmistä sattumanvaraisesti syljettäväksi maantiellariin. Ja yksi näistä valituista romahti alas ja itki ja sanoi, että mun vaimo, mun lapset, kuinka ne nyt pärjää ilman mua. Ja silloin tämä katolinen pappi Kolbe nousi sieltä rivistöstä ja sanoi, että anteeksi, voisit mä mennä tämän toisen tilalle sinne puolelle. Ja tähän suostuttiin, että sinne on kuollut. Mutta yksi näistä, jotka selvisi tästä hengissä, niin on sanonut, että tämä pappi Kolben toiminta pelasti tuhansien ihmisten hengen. Koska se antoi tsemppistä
siellä oli uskoa ihmiskuntaa. Se oli just se, mitä ne Auschwitzin vangit tarvitsivat kaikkein eteen. Jos kuvalla haluaa väkivallattomuuden ilmasta, niin se on tämä kuva. Otettu kesäkuun 5. päivänä 1989 Pekingissä. Edellisenä päivänä oli tapettu satoja, ehkä tuhansia opiskelijat taivaallisen rauhan aukiolla, joka oli vaatinut siellä parempaa hallintoa, vähemmän korruptiota, enemmän lehdistövapautta. Väkivallattomasti ei ole ottanut mieltä, ja se mielestäni oli murskattu väkivallalla. Ja tämä panssarivaunu 3, jota ei ollut muuten 4 panssarivaunua YouTubessa, tämä video, tästä on 5 minuutin videopätkä, josta näkyy, että näitä panssarivaunuja on 20 ainakin. Niin oli tulossa sieltä taivaallisen rauhan aukiolta poispäin. Ja tämä mies, josta me ei tiedetä, niin käveli tuohon eteen ja pysäytti panssarilla, mutta ensimmäinen panssarilla yritti kertaa hänet vasemmalta, hän siirtyi siihen eteen. Sitten yritti kertaa oikealta, hän siirtyi siihenkin eteen. Ja ne jatkoi tämmöistä tanssia vähän aikaa, kunnes he pysähtyivät ja paikallaan pitkän aikaa. Tämä mies nousi tuon panssarivaunun päälle, koputti ja luukku avattiin ja jutteli vähän aikaa jotain. Mies hyppäsi alas, panssarivaunu käynnisti uudestaan ja lähti ajamaan, että mies meni taas sinne. Kunnes sitten täältä sivusta tuli siviiliasuisia ihmisiä, jotka kaatui tämän miehen pois. Ja sekin me ei ole kuullut tästä mitään. Sama juttu tässä, kun Papi Kolbeinin tapauksessa. Tämä on antanut valtavasti inspiraatiota miljoonille ihmisille tämän jälkeen. Tämän valokuvan, tämän videopätkän ja tarinan ansiosta. Ja vaikka hän itse joutui vankilaan todennäköisesti, niin kuin se sanoisi, hän epäonnistui. Hän teki kaikkeensa, hän näki vääryyden, hän teki kaikkeensa. Ja tämä on olennaista väkivallattomuudessa, se on täysin väärin sanoa sitä passiiviseksi vastarinnaksi, koska kyse ei ole passiivisuudesta, vaan kyse on aktiivisesta puuttumisesta epäkohtiin. Mieluummin käyttää sanaa väkivallattomuus tai satyöltiraha, niin kuin tässä taustalla oleva Mahatma Gandhi käytti tästä termiä satyöltiraha. Satya on totuus ja agraha on pyrkimys totuuteen. Hän puhuu sielun voimasta tai rakkauden voimasta, totuuden voimasta. Se on hieno termi, se on positiivinen termi. Se on meille hyvin vierasperäinen tosin, ja tekee se sitä käytä. Toinen hieno termi on ala ja denkali, jota filippiiniläiset käyttävät. Tässä kuvassa on siis 105 vuoden ajalta sattumanvaraisesti olevallinen tapahtumia, missä väkivallattomuutta on käytetty niin kuin historiallisissa suurissa tapahtumissa. Ja siellä on Filippiin vuonna 1986, kun he syöksi vallasta diktaattori Marcos. Niin, he käytti sitä termiä ala ja denkal, mikä tarkoittaa englanniksi to offer dignity, ihmisarvon antaminen. Se on hieno termi, se on positiivinen termi. Tämä väkivallattomuus on negatiivinen. No ei mennä siihen terminologiaan sen enempää, mutta Suomen on tällä hetkellä tätä kirjaa, The Search for Nonviolent Future, joka on kirjoittanut Michael Nagler, Bergin yliopiston professori ja rauhan ja konfliktitutkimuslaitoksen perustaja siellä Bergin yliopistossa. Hänen luentojaan on ilmaiseksi YouTubessa kuunneltavissa 30 tuntia, maailman yhden parhaan yliopiston huippuluentoja. Ja tämä kirja on täynnä fantastisia esimerkkejä väkivallattomuudesta sekä ruohonjuuritasolla sekä niin ruohonjuuritasolla että sitten tämmöisiä täällä mainittuja historiallisia tapahtumia, vallankumouksia. Ja tästä on televisiodokumenttisarja Voice of Power, joka myöskin on tehnyt sanon suuren vaikutuksen ja toivoisin, että Suomen televisiossa nämä näytettäisiin. Totta kai meille on tuttu laulava vallankumous Virosta ja ylipäätänsä nämä vuoden 89 vallankumous, joita tuossa on monta mainittu. Ja Etelä-Afrikan, kuinka siellä päästiin pois tästä apartheidista ja kuinka siellä Nelson Mandela, joka oli ollut 27, jos mä oikein muistan, 30 vuotta vankilassa. Sen jälkeen pystyi rakentamaan sitä yhteiskuntaa, perustetaan totuus- ja sovittelukomission, jossa pystyttiin ratkaisemaan se ongelma, että kun oli ollut vuosikausia hallinto, mikä oli tehnyt räikeitä ihmisoikeusloukkauksia, niin miten jatkaa sitten sitä eteenpäin. Ei kai
oikeastaan hienompi esimerkki Afrikasta on Gagaga-oikeussysteemi, joka perustuu väkivallattomuuteen, joka toimii pienissä kylissä, jossa on ihminen mitään kiinni rikoksesta, ja hänet pyydetään tiettyyn paikkaan, ja koko kylän hän jatkaa siinä hänen ympärillänsä jokainen vuoroteen ja sanoo tästä rikoksen tekijästä jotain kyllä. Kuvitelkaa, minkälainen vaikutus sillä on, jos olet käynyt parastamassa viisiä, olisi ollut vielä tehokkaampia tässä väkivallattomuudessaan, jos olisi
systemaattisemmin, jos tätä asiaa olisi enemmän tutkittu. Paljon sanotaan, jos sotateollisuutta kehutaan sillä, että se on surullinen juttu, mutta se on hienoa, kuinka hyviä asioita sieltä on tullut, mitä kaikkea ihmiskunta on saavuttanut sotateollisuuteen uhrattujen, laitettujen raakojen ansiosta, on poistunut kaiken näköisiä hyviä keksintöjä. Mutta katsokaa sitä summaa, mitä ministeri Tuomioja tässä esitteli, mitä summia, mitä siihen asettelemaan. Jos ne summat laitettaisiin mihin tahansa, niin totta kai sieltä tulee hirvittävä määrä hyviä keksintöjä siinä sivussa. Ja jos ne laitettaisiin, tai jos se edes 10 osa laitettaisiin pohtimaan systemaattisesti, tieteellisesti miettimään tätä väkivallattomuuden voimaa. Enkä mä vielä toistan sen, että en mä sano, että tässä on mikään taikatempusta kysymys, että tämä toimisi aina ja väkivallattomuus ei toimi koskaan, vaan niin, että lähdettäisiin tutkimaan, missä kohtaa väkivalta on toiminut, missä kohtaa se ei ole toiminut, missä kohtaa väkivallattomuus on toiminut, missä kohtaa se ei ole toiminut. Ja katsottaisiin tätä listaa, mitä mä esittelin, hyvin tarkasti näitä tapauksia. Ja sitten onhan sitä toki tehty enemmän sitä tehdään, ja ne tulokset on hyvin rohkaisevia. Tälläkin mä oon erittäin optimistinen, että nämä kaikki vallattomuukset ja vaikuttamiskeinot on paljon pysyvämpiä, on tehokkaampia ja ne vaikutukset on paljon pysyvämpiä kuin väkivaltaisessa konfliktiratkaisussa. Väkivallattomuuden tavoitteena on ei ole muskata vastustajaa, vaan saada vastustaja tulemaan järkiin. Se on yksi asia, miten asia haluaisi tiivistää. Ja vielä yksi asia, kun mennään Pekuriseen, niin Raunan tutkija Kenneth Boulding sanoo, että ihmisten välissä vuorovaikutus on kolmenlaista voimankäyttöä. Voi vaikuttaa toiseen ihmiseen pakkovallalla, eli väkivallalla, uhkaamalla tai väkivaltaa käyttämällä. Sitten voi vaikuttaa vaihtovallalla, kun me mennään kauppaan, ostetaan asioita, me annetaan kauppiaalle jotain, mitä se haluaa, ja saadaan kauppiaalle jotain, mitä me halutaan. Ja tällä tavalla voi toisen ihmisen vaikuttaa. Ja sitten on eheyttävää valtaa, ja integratiivit palvelet, ja se on tätä väkivallattomuutta, jota pitäisi erittäin tutkia ennen. Ja Erno Paasilina on kirjoittanut Art Pekusesta hienon elämän kerran. Mulla ei ole täällä tämä yksi kappale, mutta ostakaa ihmeessä kirjakaupoista, tätä saa. Tämä oli mun seuraava puheen Pekusesta, niin perustuu hyvin paljon tämän Erno Paasilinan tähän hienoon elämän kertaan. Pekurinen syntyi Juvan suurpitäjässä Etelä-Savossa 29.8.1905. Hänellä oli erikoinen etunimi Arndt. Hän joutui sitä koko elämänsä ajan oikomaan sen oikeinkirjoitusta. Ja se tuli jopa hänen hautakiveensä sitten väärin. Se on vielä Malmin hautausmaalla. Se on kirjoitettu ilman tuota viimeistä teitä. Torppa, johon Arndt syntyi, sijaitsi metsän keskellä erillään muusta asutuksesta. Lähimpään naapurin oli matkaa toista kilometriä Juvan kirkolle Peninkulman verran. Arndtin koulunkäynti alkoi takkuille. Hänet erotettiin koulusta ensimmäisen lukuvuoden aikana. Syyksi mainittiin opettajan silmätikuksi joutunut. Mutta seuraavan talven kuluessa hän sitten sai tilaisuuden yrittää yleistä ja suoritettiin 2 luokkaa yhden talven kuluessa. Todistuksessa käytössä tarkkailussa oli 10 ja muut arvosanat 7-8 päin. Sisällissodan syttyessä Pekurin oli 13 vuotta. Monissa jälkikäteen kirjoituksissa selostiksi elämänkerrassa sanotaan, että näin ei voi tapahtua, koska Juvan suurpitäjässä ei taistella.
pyydetään telosusta. Etkö taista? Ehkä taista. Tai no, kerran suojeluskuntalaiset tuli kesken aterian sisään. Sanoivat etsivänsä punaisia. Isä sanoi, että ei meillä piilotella ketään. No yksi miehistä kuitenkin hermostui ja iski kiväri lattia ja nousi laukas. Mutta ei siinä kukaan loukkaan tai mitään. Piilottelitte siis punakarjalaiset? No en mä nyt... Olette siis punaisia? En mä nyt niinkään sanois. Meillä rappas kaiken näköistä polkkaa. Äidin seurakuntapiiriläisiä ja isän ryyppykavereita ja no tukkimiehiä ja näin. Eikä meidän kotiovelta käännytetty ketään pois. Kyse oli enemmänkin ystävän auttamisesta kuin jostain poliittisesta teoista. Puhuttiko teillä kotona politiikkaa? No, itse asiassa isä oli, se tykkäsi tosi paljon yhteiskunnallisista asioista. Ja meillä luettiinkin Suomen Kuvalehtiä aktiivisesti ja puhuttiin sen artikkeleista. Mutta sisällissotaan isä ei koskaan sanonut mitään selkeitä kantaa. No tästä vahingonlaukauksesta, tästäkö fasismi lähti liikkeelle? No kyllä nyt sanoisin, että se vähän pidempi. No mitä sitten tapahtui? Sisällissodan päättyessä oli 14 vuotta. Koulunumerot paranivat koko kansakoulun ajan, joka päättyessä oli 15. Miksi ei tehtävä koulun? No eihän